Tervehdys arvoisat katsojat, kokeillaan kaksoiskameralla arvottelu teille, mikä kenttä on kyseessä. Eli siitä vaan arvottelemaan, käännetään tuossa pikkuhiljaa. Tuuli vähän puhaltaa, ei se haittaa. En ole aikaisemmin testannutkaan tätä kaksoiskameraa, niin tässähän tulee testattua tää hyvin. Tämä on kyllä viisinkertainen, on vähän liikaa ehkä tuossa. Pannaan kaksinkertaiseksi vaan. Arvauksia vaan, mikä kenttä mahtaa olla kyseessä. Tuossa voidaan vähän suorentaa, niin näkyy tuo luistelupaikka tuossa. Tietäjä tietää, mikä kenttä on kyseessä. Vedetään tästä nyt ympäri asti sitten.